Ja tämä biisi on omistettu kaikille, keitä on jossain kiusattu. Anna mulle edes yksi päivä ilman kiusaamista tai väkivaltaa. Koulussa saa aina pelätä, että kuka aukoo päätä, taikka lyöpi. Ei se ole oikein, ketään ei saa kiusata. Osaa pahoittaa mielensä, osaa haluaa kostaa, älä ikinä kosta. Siinä ei ole järkeä, jaatat itse joutuu pahempaan ongelmaan. Koulu kun meet, siellä aina jotkut vittuilee, mutta ei sitä pidä välittää. Sulla on hyviä kavereita, joiden kanssa olla. Ei ne sulle vittuile, kun ne on kaverei. Joo, älä sinä ikinä kiusaa ketään toista. Se voi jättää trauman tai pahempaa. Älä kiusaa ikin ketään. Tutut tyypit huutelee, ei pidä välittää. Kaikki ne joutuu ajallaan aina ongelmiin, kun ne tarpeeksi monelle huutelee. Tää oli Nakki Kamerin biisi tällä kertaa. Ketään ei saa kiusata.